Terve. Keskiviikkopäivää. Puolipäivä näyttää tällä hetkellä kello. Niin sitä vaan saa vihdoinkin no lisää happiviiksi pois. Ne on nyt ollut 3 tuntia ja edelleenkin on hengissä. Et kaipa ne nyt jo ottaa sitten viskata romukoppaa. Tuossahan ne. Varulta vielä roikkuu. Verikokkeet otti tänä aamuna 11 on CRP. CRP vai mikä se on, tulehdusarvo. Eli ei ole enää ihan älyttömän korkea, jos vertaa siihen, mikä se oli se 600. Eli hyvä suuntaan mennä, suonesisäiset antibiootit loppuu tänään, tai loppu aamulla laitettiin viimeiset. Jatkuu tablettina. Eilen oli keuhkokuva, röntgeni. Se on ihan siistiytynyt mukavasti, se toinenkin vasemman puolen keuhko, mikä oli tosi huono. Ja ainakin röntgenin kuvassa näyttää nyt, että on ihan huomattavasti siitä viikon takaisesta niin korjaantunut. Ja kyllä se huomaa voinnissakin ja hengityksessä. Sitten ne vielä ultras eilen noita keuhkoja. Ja ei levy nestettä, sieltä ei tarvi sitä poistoa. Mut pientä takapakkia otti toissapäivänä. Illasta niin ollut vähän tuskallisesti nyt nämä viime päivät. Joku noidannuolityyppinen tai joku iski tuonne selkään. Kaiken muun hermokivun lisäksi vielä. Niin voin sanoa, että se on ollut nyt jopa kipeämpi kuin nämä muut selkäkivut. Ja ei oikein taho auttua mitkään, ei, nuo vahvat kipulääkkeet. Nyt te on eilisen ja tämän päivän syönyt lihas noita relaksanttia, niin nyt niin kuin tuntuu, että pikkasen rupesi antamaan periksi. Et ehkä se sekin korjautuu siitä. Et sinänsä aika hyvällä mallilla ja lääkärikierros oli aamulla. Ja kyllähän siinä nyt silleen kävi, että ne uhkaillaan huomenna kotiin laitolle. Niin. Kyllä, sanovat, että jos et tarvi happea, niin ei sulla ole mitään syytä olla täällä sairaalassa, niin mene kotiin. Siellä toipuminen on paljon parempaa. No niinhän se on. Ja eihän täällä sairaalassa nyt mukavaa. Kenen mielestä täällä nyt olisi? Toki nyt te on ruvennut, kun ruuat on maistunut jo muutaman päivän valtavan hyvin. Sinänsä on mitään, mutta eihän se sairaalassa ole nyt mitään herkkuvaa ole. Kyllä sitä mielellään kotiin jo lähtisi. Ja ei siinä nyt kahataan huomiseen asti, jos pärjää ilman lisää happea, niin ei kun varmaan sitten kotiin kohti. Niin kuin näkyy. Ilman happea tänään touhusin, tuossa ajelin vähän näitä ylimääräisiä partakarvoja tästä vähän vähemmäksi. Kävi suihkussa ilman happea ja siitä se lähtee. Pääsee kotiin, töihin, hommiin. No ei vain edeskaan, vitsi. Kyllähän tämä semmonen tauti on. Opsan noita elämäni hirveämpiä kokemuksia. Toipuminen on pitkä ja pitää ottaa tosissaan se toipuminen. Ei. Vaikka se vointi paranaa, niin ei tietenkään missään nimessä käydä reutumaan. Se kostautuu aivan sataa varmasti. Et ihan hyvinkin rauhassa ja pikkuhiljaa. Hirveän mielellään tänne sairaalaan ei sitten haluaisi takaisin tulla sen takia, jos itseän toipumisen kanssa hölmöille. Mutta semmoista. En olisi kyllä itse uskonut, että näin nopeasti. Eteen näyttää kunto paremmaksi. Ajattelin, viikko sitten keskiviikkona olin vielä Mikkelissä teholla. Ja nyt viikko sitten silloin keskiviikko illasussa siirryttiin Savonlinnaan.
tehostetun valvonnan yksikkö ja olo oli aivan hirveä. Nyt on jo ihan mukava ja siedettävä parempaa kohti. Lähtee kohta tuonne käytävälle fysioterapeutin jumpparin kanssa vähän kävelyharjoituksia tekemään. Kahtamaan, miten se kunto kestää kävelyyn tuolla käytävällä. Seuraan noita happiarvoja sitten. Ai niin. Äiti kävi täällä kuten kylässä. Piti näyttää teille, mitä se toi. Päiväkahville. Pari Runebergin tortut päiväkahville. Sunnuntaina, kun se Runebergin päivä on. Pääsin pikkasen herkuttelemaan. On tuossa nyt vähän sokeria ne antoi tuosta, voi pikkasen ripotella tuohon aamupuuron päälle. Suolaa ei saanut, pyysin. Ei tuonne. No, jos ette kerro kenellekään, on tänne salaa kuljetettu suolaakin. Voi ihan vähän ripottaa tuohon ruokaan. Eihän saarella ruuat, ihan hyvät ruuat sinänsä on täällä, mutta en itse nyt en oikein kehto ihan suolatonta ruokaa, mutta toki se pitää nyt tässä vaiheessa vähän järkeistää tuota suolan käyttöä. Eihän se hyväksi ole. Mut joo, me rupeen valmistautumaan tuohon jumpparin kanssa kävelyharjoituksiin. Kahdella ajastelta hyvinkin huomenna pääsisi kotia kohti. Eiku hyvää keskiviikon jatkova teille. Kiitoksia kaikille tsemppailuista ynnä muista kannustuksista ja mukana oloista. Hyvät keskiviikon jatkot. Eiku morjesta.